iso juttu ei tulos. Eikö se niin sanoa kaikki ammattistriimaajat? Ammattistriimaajat sanoo sille. Tää on ihan helvetin kylmä. Ajattelin, että jotkut tekee tätä niinku työkseen. Helvetti. Hei! Eikö sä se Twitchin kuuluisa champonikuski? No joo, joo. Joo, hei, mulla olisi yksi ongelma. Saanko mä tota kysästä sulta? No kysy pois, mä oon live tässä menossa. No ei se haittaa, ei se haittaa. Mä oon semmonen mies, jota on kiinnostanut aina tietää kaikesta kaikkia, miten kaikki toimii. Ja mä oon aina miettinyt, että miten se champoni, niin miten sitä ajetaan, miten se toimii? No eihän siis, mitä hyppää päälle ja ajaa vaan. Väitätkö se oikeesti, että kun naiset, niin siis ne hyppää vaan tämän päälle ja lähtee niinku menemään? Ei vittu. Siis mä ajan jääkonetta, en tamponia. Champoni ja tamponi, siinä on pikku ero. Mä voin kyllä kysyä vaimolta, että jos sulla on hetki aikaa, niin mä soitan. No ei tarvi. Mä nyt sitten varmaan koitan kotona tehdä selvitystyötä tässä. Mutta... Joo. No. Okay. Voithan sä hyppätä ton päälle. Mut eikö sä se manageri? Että hyppäät, otat mutkata teille striimaamaan, joo, niin sä voit livenä katsoa, että miten sitä champoonia ajetaan. Champooni, siis sitä jääkonetta? Joo, jääkone. Mä jätän sit kotiin tän selvitystyön. Toi on ihan hyvä, mutta... Okei, okay. Sovitaan näin. Tervetuloa. Kiitos. Näin helppoa se on. Dan Land, this is God given, I'm from blue taps like Mars Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no racks in the pan, watching the plan, form in the sand, bidding castles out of thoughts in our head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest, look at that, now look at that, we nice, put the past on ice, I was bad like Mike, now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be a'ight. Jaa, tamponimainosta kuvaamaan. Yhteistyössä Tampaksi. Joo.